Netti ja some ovat lapsille luonnollinen osa arkea. He ovat syntyneet maailmaan, jossa kuvat ja videot ovat tapa ilmaista itseä sekä pitää yhteyttä ystäviin ja läheisiin. Valitettavasti kaikissa ympäristöissä, joissa on lapsia, voi olla myös aikuisia, joiden tavoitteena on houkutella lapsia seksuaalisiin tarkoituksiin. Netin kautta myös aikuisten on mahdollista lähestyä lasta varsin helposti ja anonyymisti. Pelastakaa lasten tekemän Grooming lasten silminselvityksen mukaan suurin osa lapsista vastasi, että netin kautta heihin on ollut yhteydessä aikuinen henkilö. Osa lapsista saa seksuaalissävytteisiä viestejä aikuisilta vähintään kerran kuukaudessa. Grooming tarkoittaa lapsen houkuttelua seksuaalisiin tarkoituksiin. Netissä se voi olla seksuaalissävytteistä viestittelyä, houkuttelua fyysiseen kohtaamiseen tai intiimien kuvien ja videoiden pyytämistä. Kuvia ja videoita voidaan levittää netissä tai niillä voidaan kiristää lasta. Joka kerta, kun tällainen kuva tai video jaetaan ja sitä katsotaan, lapsi asetetaan uudelleen uhrin asemaan ja hänen oikeuksiaan loukataan. Suuri osa lapsiin kohdistuvista seksuaalirikoksista ei tule viranomaisten tietoon, ja lapsi voi tällöin jäädä ilman tukea ja apua. Pelastakaa lasten nettivihje on matalan kynnyksen palvelu, johon voi ilmoittaa netissä tai somessa tapahtuvasta lapseen tai nuoreen kohdistuvasta groomingista, seksuaalisesta häirinnästä, seksuaaliväkivaltaa todistavasta materiaalista tai seksuaaliväkivaltaan liittyvästä ihmiskaupasta. Matalan kynnyksen ilmoituspalvelun avulla voidaan saattaa poliisin tietoon myös ne tapaukset, joita ei syystä tai toisesta haluta ilmoittaa suoraan poliisille. Jos epäilet kohdanneesi netissä lapseen kohdistuvaa seksuaaliväkivaltaa todistavaa materiaalia tai toimintaa, kuten groomingia, tee sitä ilmoitus Pelastakaa lasten nettivihjepalveluun. Pelkkä epäily toiminnan tai materiaalin laittomuudesta riittää. Asiantuntija tarkistaa ja arvioi kaikki vihjeet. Tieto laittomaksi arvioidusta toiminnasta ja materiaalista välitetään keskusrikospoliisille ja muille tarvittaville viranomaisille ja toimijoille, jotta lapsi saa apua ja mahdollinen kuvamateriaali saadaan nopeasti poistettua netistä. Nettivihjepalvelun lisäksi Pelastakaa lasten nettivihje tekee työtä tiedon ja ymmärryksen lisäämiseksi. Tiedon tuottamisen, sen jakamisen sekä koulutusten avulla pyritään ennaltaehkäisemään lapsiin kohdistuvia seksuaalirikoksia ja edistämään varhaista puuttumista niihin. Myös vaikuttamistyö on keskeinen osa nettivihjeen työtä. Seksuaalirikoksen kohteeksi joutuminen voi aiheuttaa lapselle vakavia psyykkisiä seurauksia niin rikoksen tekohetkellä, myöhemmin lapsuudessa kuin koko loppuelämän ajan ilman asianmukaista läpikäyntiä. Syy ei ole koskaan lapsen, vaan vastuu on aina rikoksen tekijällä. Älä sivuuta netissä tai somessa lapseen kohdistuvaa seksuaalista häirintää tai seksuaaliväkivaltaa, vaan puutu siihen. Ilmoittamalla Pelastakaa lasten nettivihjeeseen suojelet lasta. Tehdään yhdessä netistä turvallinen paikka kaikille lapsille.